mitä sä teet? Mä suunnittelen. Joo. Täällä on jotain liikesalaisuutta. No vähän se. Vähän pelastussuunnitelmaa tossa. Joo, onneksi tästä ei näe mitään. Tervetuloa uuden videon pariin. Nyt kun tässä kesä on mennyt, meikäläinen on tehnyt hirveästi YouTube-editointia näin ja kaikki videot on jäljessä, niin tehdään tähän väliin nyt tämmönen ajankohtainen video. Ja nyt kun talvi tulee, niin mitäs muutakaan kuin pemari. Pemari tosta noin, niin nyt sinne pitää vähän laittaa talvirengasta, kun lumi on tullut ja kesärenkaat pois ja talvirenkaat tilalle, ne onnistuu tosta kätevästi tallilla, niin kuin varmaan toivottavasti videolta selviää, miten se vaihtuu talvirenkaat sinne. Sitten lähdetään kokeilemaan, että miten se pemari kuljettaa niin sanotusti. Eli ostettiin tämmönen teinilintta. Siis tolla voi hakea varaosia. En mä siitä tiedä, mutta laitetaan tähän kuule videon alkuun, että keneltä tää pemari on ostettu. Saatatte jopa tunnistaa tän henkilön. Ja mitä siellä pemarin hakureissulla tapahtui? Ei siellä mitään ihmeestä tapahtunut. Laitetaan tähän pätkä, että kun mä hain sen pemarin. No niin, tämmösiä neliovisia kaunokaisia tänne nyt Finnriftin tallille on tulossa lisää, että missäs tää sankari on? Siellä pääsyylinen. Mitäs? Niko, halus väkisellä multa tämmösen kun rehyn laittamaan myyntiin, niin pakkohan se miehelle on myydä semmonen, niin katsotaan, jos se talven tuolla kurvaili, niin tiedä vaikka ensi kesänä onnistu sitten kisahommatkin paremmin, kun saa reenata talviaikaa. Mitä, meinaatko sä, että musta tulee pemaristi? Pimmeri päällä. Hyvällä tuurilla sinä ymmärrät luopua niistä japanilaisista ja alat ajamaan pemarilla. Joo, tää on suoraan pimmeriparteilta tullut myyntiin, että ei mitään, tämmönen tähtivehe. Kyllä tällä varmaan Lahteekin olisi päässyt, mutta otettiin nyt raileri varmuuden vuoksi, että mutta ajamalla. Kyllä mä kävin vähän testaa sitä ja ihan soiva pelihän se on, että hintaansa väärtti niin sanotusti. No joo, kyllä se tohon hintaan kuitenkin 328, kyllä se jaksaa talvella potkia sen mitä tarvii. Niin. Kyllä, näytetään vähän kemppiliimaa sille, niin eikä sitä se vaatii ainakin perään ja ehkä vähän voisi tehdä tämmösiä juttuja jos haluaisi, mutta siellä on jesarit jo laitettu, niin joo, minä tein siihen katsastuskorjauksen silloin, niin kyllä, se vältti kynsille hyvin. Joo, ei mitään, katsotaan mitä täällä keksitään, niin kiitoksia. Ei mitään, kiitoksia itsellenne. Ei. Outfit maksaa huonoa. Akseli on paljon. Paljon sun outfit maksaa vain paljon. Ei, sun oma outfit. Ilmanen. En maksanut. Kaikki sen alta 20 per kuva. Tulee, en mä voi sanoa. Tulee pahaa mieltä. Okay. Nää oli muuten ilmaiset nää kengät kanssa. Miten se on sun? Lahjoittakaa joku uudekin. Mitä? Paljon sun outfit maksaa? Femma. Okei. Okay. Mitäs Pesosen outfit maksaa? Käväs kysy. Toi on korvaava. Siksi se onkin tuo katos, mut mä käyn nyt kysyä, paljon Niko outfit maksaa. Paljon sun outfit maksaa, Niko? Tää pitäis kysyä Toolpointilta ja Blackladerilta ennemminkin, että paljon tää maksaa. Että se on hyvin vaikea määritellä tätä meikäläisen hinnastoa tällä hetkellä. Kerropas Niko meille sponsoroinnista. Niin, no tässä on kyllä itse asiassa ollut sponsorointia tässä näin, että täällä on laitettu hihaa tämmöiset logot, niin kai tää outfit jotain sitten maksaa. Kyllä me näistä maksettiin. Kyllä me näistä. Ei muuten maksettu. Eikö? Ei, nää tuli ihan niinku. Miksi mun hihassa ei oo tullut? No ku itse asiassa mulla on tässä tämmönen lista kasakäyntikortteja ja täällä on ootas nyt, tässä on kenelle kaikkien me pitää soittaa, niin täällä on tämä näin ja tässä to-do-listalla mit itse asiassa tänään soittaa, mutta mä en ole vielä ehtinyt soittaa kyseisestä aiheesta, että me saatais mutta eihän ne ei muuten viikonlopulla kerkeä, kun ne tulee Ruotsista, nämä painatukset tulee Ruotsista varmaan enää pari viikkoa ainakin. No. Mut joo, tulee tiimivaatteet Blockladerilta ja Toolpointin kautta. Siinä on yhteistyössä Toolpointti sekä Blockleader. Hyviä työvaatteita on. En tiedä vielä. Mä tiedän. Mutta varmasti on. Toimii. No mutta Janne, paljon sun outfit on. Pitää kysyä vaimolta.
Siis huomasitko, sä kysyt multa kysymyksiä, mä en vastannut siihen. Mä puhuin puoli tuntia, mutta mä en vastannut siihen sun itse kysymyksiä. Niko on kohta. Tää on ihan normaalia, Niko. Se on poliitikko kohta toi. Niin. Mähän on poliitikko. Se on Niko ihan normaalia. Jep. Mä kiertelen. Ympäripyöreitä. Ympäripyöreitä ei mitään vastaisi. Findriftin pipo, 35 euroa. Tämä takki saattaa olla ehkä jotain 150, niin kuin jos se lähtee tuosta ostamaan. Nämä housut on jotain, olisiko nämäkin joku 150 parista ehkä. Kengät, pari sataa. Kalsarit, 5 euroa. Tiimihuppari. Korvaamato. Jes, mutta jos tämmöisen ilman logoja, niin olisiko 30. Piti katsoa tuossa mun teepaita. Teepaita. Tämmönen perus, joku 15 euroa. Kalsarit, ihan törkeen rumat, siis ihan törkeen rumat. Mä haluan näyttää nää kamerat, koska nää on rumimmat kalsarit, mitä mä omistan. Ja mä ajattelin, että nää on semmoset kalsarit, ja tänne kun mä laitan näin, niin tapahtuu jotain niinku hauskaa. Ja nyt perheen pienimmät laittaa silmät kiinni. Ei, kun itse asiassa mulla ei oo ees niitä. Sori, mä laitan ne pesuun. Noniin, kaikki idea meni tässä. Nää on ihan perus Black Horse, nää on varmaan, mitä nyt Prismassa maksaa, olisiko 15 euroa, niin siitä laskette yhteen jotain 750, niin se on Moutfitit, oisko? Hyvä. No jatketaan nyt. Jatkekaan se nyt saman. Mä en katso, onks mä oon työkalut laittanut itse tää renkaat. On meillä kyllä aika päteviä työkaluja täällä, kun ne on vaihtu niinku ihan itteksi. Kato, oi. Noniin. Nyt kun on renkaat vaihdettu, niin huollon jälkeinen koeajo. Kyllä. On veri slipperi tämä muu. Tää vähän puuttuu. Tarvis varmaan hitsaa kemppinen. Vähintään. Ja laittaa kääntöpalat. Siellä ei oo nastaa takarenkaas. On oikeesti huonot renkaat. Ei tällä. Mitä? Kuvat renkaat on. Annetaan miehen itse tulla testaa. Mä en kyllä mene kyllä. Mitkä renkaat? Joo, on. Joo, joo. Hyvä. Ette kai te nyt mennyt sutimaan siltä? Ai, se voi oikein tehdä, kun sutiin. Nostat kytkemään, se on jää paikalle. Paikalla. Sen takia me jätettiin sinne tohon kohtaan, missä liikkuu. Se, oi. Ei se oikein liiku siellä. Suosittelen talvirenkaan. Vahva suosittu. Joo, ei tolla voi lähteä 100 metriä pitemmän. Pitäisikö sinne joku ammattilainen pistää puikkoihin? Ammattimies. Sehän meni just tuonne. Ammattimies. Eli alkutestaus on suoritettu, ei hyvä, ei jatkoa. Elikkä renkaat siihen. En mä tiedä. Mä istuin vaan kyydissä. Oliko kivaa? Ei. Eli te laitoitte sen talvirenkaat ja nyt ne pitää ottaa pois ja vaihtaa sitten oikeat talvirenkaat, niinkö? Käsitinkö mä asia oikein? No ne on nastattomat, nastannut sun takapyörin. Bensavalokin palo. Etkö sitten jäänyt tankkaa sitä? No ei! Mä astin ton pihat pois! Nyt sellainen talvivideo saatiin tähän väliin. No. Seuraavassa jaksossa vaihdetaan sitten renkaat. Okei. Okay. Onko lähdetty? Oo. Käväs nyt kokeilee, onko tää muka niin huono ja mitä ne on väittää. Ei tää ollu. Kukota kyllä aina tuolla. Ei se pidäkään. Mistä se toi tuolla lukkoja? En mä tiedä. Onko ovissa? Saattaa olla. Hyvänä päivänä. Very slipper. Nää varmaan vähän paremmat talvipyörät tarvis. Sanon. Ajamisen iloa. Juu. Jos tää video tulee ulos ennen kevättä, niin tuokaa meille jääketjut tähän mäkeen. Harvinainen BMWn kuljettaja käyttää vilppu. Parastaan vanhus. Tää on aina vaan sellaista hemmetin perseilyä ja kaikki luulee, että tää, mä oon niinku ihan vaan hirveen no niin, häslä aina hyvä, kaikkella. Koska nyt sä aloitit tän just niin kuin mä aloitinkin. Eli no niin. Kuka sä oot? Sanot vaan sun nimen. No ei. Sanon nyt vaan. Mä oon Niko. Noniin. Ja kuka sä oot? Keke. Ja nää kaksi sankaria te tunnettekin. Jep. Mutta tulevaa kolmatta sankaria te ette vielä tunne, mutta tuutte tuntemaan. Moi. Moro. Sano vaan nimi. Jari. Noni. Miks sä oot täällä? Kerro, siis mä haluun niinku, että mä haluun kertoa teille, tai mä haluun kertoa, tai... Oi vitsi.
Mitä? Kuka sen kertoo? Ihan sama kuka sen kertoo, mutta mä haluan, että te tiedätte, että Jari tulee meidän tiimiin. Tälle ja ensi kaudelle. Tää kausi on aika lailla mennyt jo, mutta mä oon aika innoissaan siitä, koska mä oon kysellyt jo ehkä tästä jo, onko mä 2, 3, 4 vuotta kysellyt. Mutta tää hommahan on niin, että te ette näkisi näitä videoita edes ilman tätä henkilöä tässä, koska Pippuri sanoi joskus vuonna 13 vuotta sitten. Me oltiin menossa Joutsaa harjoittelemaan Skylinella. Huom, harjoittele. Sitäkin on joskus tehty. Mutta oltiin menossa Joutsaa ja silloin se oli se Stop and Go grillin kohdalla. Me oltiin menossa siihen välipalalle ja sit kun siinä sattui ja tapahtui, muistaakseni pommimiehen sponssikyydillä päästiin sinne. Alettiin Skylinein traileriin ja sitten siinä on Stop and Go grilli ennen on semmoinen pieni hyppy siinä moottoritiessä. Ja sitten siinä kävi niin, että se kärry irtos ja pommimies jarrutti tuolla pakettiautolla sen kärryn, että se pysähtyi siihen, siihen sprinterin takaosaan. Mä vai takaluukun rautojen päälle jäi makaa. Takaluukun siihen. No niin, siihen se jäi makaamaan. Ja sitten mä tein siinä tietokonehommiin, ylläri. Sitten oli hirveä pamaus, mä sanoin, että mikäs se oli. Ja sitten Marko sanoi, että mä otin ton kärryn kiinni. Sitten mä vähän aikaa mietin, että otin kärryn kiinni, että eikö se nyt ole niin kuin Hollolasta asti ole kiinni. Ja ei se ollut. Siis se kärry irtosi, että ei hätää, tilanne on hallinnassa, että se kärry on tossa niinku, että mä pidän sitä tässä perällä, että hiljennetään tähän vähän vauhtiin, että saadaan laitettua suuresta tuon koukkuun kiinni. Ja mulla oli Skyline siellä trailerissa ja se siinä pompussa aisasta hyppäsi se irti. Ja irti koukusta. Sitten mennään siihen levähdyspaikalle. Niin oli näin. Joo, se, että mun auto menossa niin kun mennä tonne, sit Pippuri siihen, ei mitään hätää, rauhoita, hengitä, syö hampurilainen, tee jotain. Ja kun on rauhoitettu, sun pitäisi mennä ajamaan driftingiin tänään. Ja sit se vaan tokas siinä, että tiedätkö sä, Niko, että jos sä rupesit tekemään jotain YouTube-sarjaa, niin jengi varmaan kiinnostaisi aika paljon, että mitä kaikkea sun ympärillä tapahtuu. Menikö tää yhtään niin kuin oikein? Sellainen pikku heitto siinä vaan, koska siis sattumukset ei niin loppunut tähän sille reissuun. Mitäs sit kävi? No sit oltiin siitä 10 kilsaa, niin lähti se rengasetti. Koska kyseisessä stoppakoon kohdalla joku meni vetää trailista kärryn tai käsijarun päälle. Kuka se oli? Mutta ei pystytään muista, kuka se on, mutta siitä jatkettiin ja 10 kilsaa eteenpäin. Ja näkyi vaan, kun pultit lenteli sieltä. Ei, kun mä muistan. Ja sit lähti rengas ja mä tein edelleenkin tätä tietokonehommaa. Rengas tulee ohi. Sit, niin, Marko sanoo vaan tälle, tää Pomme sanoo tälle, että kattokaa tonne vasemmalle. Mikä se oli? Se oli trailerin rengas. Mä silleen, eikä ollut. Oli se. Sit kato vastaan tuli auto, tulee se silleen, älä osu. 80 vauhtia, rengas menee 90 vastapalloon. Ja onneksi se meni sit autosta ohi. Mitä siinä sitten? Sit levähdysalueelle ja käytiin nokkiin rengas ja kerättiin pultit tieltä. Sit sä jotain sanoit vielä silleen, että Niko, huomaat sä, että jos sulla on kamera mukana, et ei kukaan usko tällaista tarinaa, jos ei sulla ole kameraa mukana. Et seuraavan reissulle niin ota joku kamera mukaan ja katso, että kuva. Niin siitähän tämä koko YouTube-homma niin oikeastaan aikoinaan on lähtenyt. Sellaisen miettii, että joo, kyllä tässä sattuu aika paljon kaikkea ja tapahtuu. Niin on tässä kyllä sattunut ja tapahtunut. Et kiitos siitä. Ei mitään. Ja nyt sitten 13 vuotta myöhemmin niin nyt löytyi semmoinen hetki, että sähän kävi tänä vuonna 23 on tämä vuosi, niin Himoksella katsomassa vähän touhua ja ilmeisesti vähän kärpäinen puras, että tämä saako mua kenttä ollut. Niin, ainahan se on. Niin. Olihan me siellä 11 kyvissä. Taisin 12 käyvää jo. Mutta se tosiaan, että sä oot muun muassa pikemillä ollut noita iskareita säätämässä. Niitä oikeastaan lähinnä. Pääasiassa koneistin silloin niitä osia. Okei, mä muistan joskus se peltolla. Mutta kuitenkin jonkun verran tuli siellä niitäkin tehtyä sitten. Sitten kun ei koneistamista ollut, niin sitten niitä kasattiin ja muuta. Mä muistan sen puhelun, kun puhuttiin noista tai iskarihuolloista. Sä kysyit, että milloin sun iskarit on huollettu, miten niin?
No, Peltolan Teemu kävi tässä näin ja mä en ole ikinä nähnyt niin huonoja iskareita. Tai ajatteko te oikeasti tämmöisillä iskareilla täällä? Mm-hmm. En mä tiedä minkälaisia. Joo, ja silloin puhutaan just silloin, kun drifting lähti oikeastaan. Joo. Liikkuu, että kyllähän ne oli, jos vertaa niin kuin ralliautoja, mitä siellä pääsääntöisesti tehdään rata-autoja, niin kyllähän driftin iskarit oli aika... Mutta nyt ollaan onneksi päästy niin kuin siitä vähän eteenpäin. Että... Mm. Silloin niin kuin heräs jo Nikon raksuttimet, että varmaan tiedät jotain tuosta alusta geometriasta, jonka silmään... Niin kuin... Opittuu silloin siinä. Työvuodella se joutui vähän opiskelemaankin välillä. Ja sitten, kun korvat päässä, niin sitten kun tuo Rämäsen Marko aika paljon senkin kanssa juteltiin, niin sitten sun muuta, ja sehän on taas ihan sillä alalla yksi Suomen huippuja, niin kyllä siinä aina jotain vähän jää korvien väliin ja jotain oppii. Mun on vaikea peittää. Siihen nähden niin kuin kyseiseen mieheen verrattuna, niin kyllä tässä niin kuin nöysipoikaa ollaan, mutta kyllä. Katsotaan. Mulla on vaikea peittää tätä innostusta, koska se, että tämmöistä ammattitaitoa niin kuin saa mukaan tiimiin ja se, mitä himoksella se, mikä siinä on hienointa, niin ei todellakaan oltu sovittu mitään, että sä katot mitä alustan käyttäytymistä ja näin. Niin mä olin vaan käymässä. Sä olit käymässä siellä, mä en edes tiennyt sitä, että sä olit käymässä. Ja sit kaveri tulee varikolle ja näyttää kuvaa, että Niko, hei, että oot sä tsiikannut tätä alustaa, että mitä tää käyttäytyy. Että se vika ei ole tuolla, vaan se auto, kun se käyttäytyy tälleen näin. Että kerto suoraan, että miten tää auto niin kuin elää ja mistä se voisi johtua. Että lähdetäänkö etsiä tämmöisiä ratkaisuja. Eli on sitä omatoimisuutta ja semmoista kiinnostusta, mikä tarkoittaa sitä, että on sitä aitoa kiinnostusta siihen asiaan kohtaan. Että se ei ole vaan sitä, että no, että nyt mennään tonne ja tehdään tota, vaan se, että se on niin kuin ollut semmoinen niin oikein vähän intohimoa siihen. Niin, ja sitten on se on vaan nyt auttaa kaverin pystyä. Niin, tietysti vähän se liittyy. Muussakin vähän. Niin. Ja nyt tietysti ei varmaan haittaa sekään, että sä oot joskus Lahteen jotain tapahtumaakin, vai tapahtuu, niin. Mitä tapahtumia sä oot joskus järjestänyt tänne? Aikanaan kuoli näitä GT-lehen kanssa. GT-magasinen kanssa kaiken maailman GT-stylingsenessiin ja GT-tapahtumia sun muita Lahteen järkännyt. Niin silloin 2010 vuoden vaihteessa, ennen ja jälkeisiin, saatoi pari kolme tapahtumaa tehdä ja tuottaa ja muuta, mutta... Ja tästä ei nyt ainakaan haittaa ole siitä. Mutta ei siitä vielä enempää, mutta sanois nyt Keke, kun te olette saanut tänä vuonna kempin. Te olette saanut tänä vuonna... Minkä muu? Käpykaku. Ja mä oon saanut kameran. Ja... Mitä hyvää me ollaan tehty, kun me ollaan vielä saatu kaikille tommonen millivokkeen seivinä. Ja... Eikö sä saanut suksetkin? Mutta se oli viime vuonna. Ei sitä, no joo. Niin. Niin, ollaan me tehty jo aika paljon ja kaikkea. Ollaan me tehty. Kai sä tästä pikkuhiljaa. Voi pojat, missä sitä ollaan sit, kun me oikeesti jopa pärjätään kisoissa? Jep. Toivotaan, että... Me ollaan pärjätty kisoissa olosuhteihin nähden hyvin. Me ollaan pärjätty. Kyllähän tässä pärjäilee päivästä. Pärjäilee. Sä kaverin kanssa pärjäilee. Yksin muuten pärjää sen. Joo. Katkaistaanko tää hei! Niin, ja toinen hyvä juttu vuodelle 24, tosiaan nyt kun meillä on tiimissä jäsen, jolla on ammattitaitoa, ja 10 jäsenestä yhdellä on, niin me ollaan jopa 10% ammattilaisia ensi vuonna. Aivan. Eli päästään 10% pitemmälle ensi kaudella. Ja sitten mä ostin ton Pemari. Joo. Mä ostin ton Kempi. Joo. Osaatko sä laskea 1+1? 2. Tehdäänkö me niin ensi videossa toi näin hitsaat Pemarista kemppiperän lukkoperän? Näin teet Pemarista kemppiperän. Näin teet lukkoperän Pemariin. No kai se on tehtävä. Noniin. Haluatko lopettaa tämän jakson? Niin... Kommentoi ja, ihan mitä vaan. Laita vaikka... Laita jotain kivaa. Niin. Se olisi tärkeää, että kommentoi. Kommentoi XD. Sekin auttaa meitä kyllä. Ja vanhemmat ihmiset, jos olet yli 40, niin kommentoi DX. Aiku ois juman DX. Niin, ja sitten, kattohyllyllä 6 kertaa. Hei, jätkät, meillä on nettikauppa. Mikä nettikauppa meillä on? Missä se on? Mikä sivu? Netissä. Kyllä multa kysyä. Internetissä. Voitko kertoa, missä se on? Finrif.com. No niin. Missä meillä on nettikauppa, tiedätkö? Netissä. Kysyttää hyvä. Joo. Ensi video. Joo. Rakennetaan linnunpönttö. Häh? Rakennetaan ensi videossa linnunpönttö. Koska pelataan pesäpalloa?